Tervetuloa myytin kertojiin. Aurinko, taivaamme valo, elämämme ylläpitäjä. Tunnemme sen vaikutuksen arjessamme. Näemme sen kosketuksen kausivaihteluissa, luonnossa. Mutta auringolla on myös piilotettu puoli. Vaikutus, jonka näemme vain aika ajoin. Kyseessä on auringon luoma avaruussää, joka on hiukkasten, säteilyn, sähkön ja magneettisten komponenttien ja ominaisuuksien luoma kombinaatio, mikä pakottaa aurinkokunnassamme sijaitsevat kappaleet reagoimaan ja sopeutumaan. Fyysisesti ihmisen perusaisteella me pystymme tarkkailemaan avaruussään muutoksia lähes vain ja ainoastaan ilmakehämme muutoksista, kuten revontulista. Mutta todellisuudessa ilmakehämme ei ole planeettamme ainoa elementti, joka reagoi ja johon avaruussää vaikuttaa. Olen useasti saanut yhteydenottoja, joissa pyydetään tietoa auringonvaikutuksesta ihmiseen. Joten nyt olen koonnut tietopaketin, minkä avulla jokainen pystyy tutkimaan aihetta syvällisemmin. Aihe on myöskin erittäin ajankohtainen, sillä elämme juuri nyt ja tulevat 3 vuotta erittäin aktiivisen auringon kanssa, joten mielestäni on tärkeää saada viesti ihmisille, että heidän olonsa tai käyttäytymisensä ei välttämättä johdu edellispäivän ruokavalinnasta tai stressistä, vaan vaikuttajana voi olla jotakin paljon suurempaa. Meidän kehomme on täynnä täysin samaa sähköä johtavaa vettä kuin ilmakehämmekin. Veremme koostuu johtavasta raudasta, koko hermostomme on suuri sähköpiiri, missä sydämemme tuottaa virtaa jopa enemmän kuin aivomme. Olemme täydellisiä kandidaatteja sähkömagneettiselle vaihtelulle, toisin sanoen avaruussäälle. Avaruussään vaikutuksia ihmisen biofysiikkaan ja psyykkeeseen on intensiivisesti, tarkoin laittein, tutkittu vasta noin 10 vuotta. Minun tarkoitukseni on tässä jaksossa esitellä teille täysin puhdasta tiedettä tutkimusviittein, sillä kun puhumme auringon vaikutuksesta ihmiseen, aihe on sen verran rajapintatiedettä vielä tänäkin päivänä, että vannoutuneet kriitikot saattavat helposti leimata koko aihepiirin pseudotieteeksi. Näin ei kuitenkaan ole. Alkaen vuodesta 2012 on todistettu, että terveiden ihmisten sydämen syke, mitattuna sekä tavanomaisella lyöntiä per minuutti -menetelmällä sekä uudemmalla intervallimenetelmällä, missä mitataan tarkka millisekuntien ero lyöntien välillä, vaihtelee suuresti niin voimakkaan geomagneettisen myrskyn kuin voimakkaan aurinkopurkauksen eli saapuvan radiovuon aikana. Mutta myös kun auringon aktiivisuus on normaalia pienempää, jolloin galaksin kosminen säteily pääsee järjestelmäämme. Kaikkien näiden ilmiöiden aikana meidän planeettamme oma syke, toisin sanoen Schumann resonanssi, kokee vaihtelua. Joten voisimme olettaa, ja tämä oletus on omani, ei tutkimuksista poimittu, että maapallon huomassa asuvina sähkömagneettisina olentoina me olemme kytköksissä Schumanniin, joka puolestaan rytmittyy avaruussään mukaan. Stoppel et al. Totesi vuonna 2013, että matalan geomagneettisen toiminnan aikana, toisin sanoen kosmisen säteilyn noustessa, äkilliset sydäninfarktit sekä aivoinfarktit lisääntyivät. Vuonna 2016 ja 2018 havaittiin, että potilailla, joilla oli sydämen vasemman kammion toimintahäiriö tai iskeeminen sydäntauti, kehittivät useammin tappavan rytmihäiriön olosuhteiden aikana. On syytä huomioida, että geomagneettisten häiriöiden aiheuttamia tapauksia pystytään tutkimaan alkaen vuorokausitasosta aina viikkotasolle, mutta myös todella pitkillä aikaväleillä, mikäli tapauksia verrataan esimerkiksi aurinkosyklin yleisiin muutoksiin. Sen lisäksi, että äsken mainitut tapaukset lisääntyivät niin korkean kuin poikkeuksellisen matalan aktiviteetin aikana, on myös huomattu, että potilaat, jotka kärsivät aineenvaihduntaan liittyvistä sairauksista, kuten diabeteksestä, ovat suuremmassa riskissä äkilliselle sepelvaltimokohtaukselle aktiviteetin aikana. Terveissä ihmisissä on huomattu merkittäviä muutoksia verenpaineessa sekä hiussuonien veren virtausnopeudessa. Nämä kyseiset muutokset voivat aiheuttaa muun muassa levottomuutta ja pelkotiloja. Tutkimuksissa on selkeästi osoitettu, että lihaksissa sijaitseva valkuaisaine, troponiini, moduloituu auringon aktiivisuuden mukaan.
Kyseistä valkuaisainetta käytetään havainnoimaan sydänlihasvaurioita, sillä troponiinin osuus veressä nousee infarktin aikana. Kysyisinkin, että onko mahdollista, että itse troponiini toimisi ajurina äkillisillä sydäntaudeille. Vuonna 2002 Sherry-niminen tutkija teki valtaisan työn käyden läpi suurimman osan siihen mennessä julkaistuista tutkimuksista koskien avaruussäätäjäihmistä. Hän tuli siihen tulokseen, että tutkimukset osoittivat selkeästi seuraavia asioita. Pitkän ajan saatossa aurinkopilkkujen määrä korreloi positiivisesti itsemurha-asteeseen sekä negatiivisesti raskauden aiheuttamaan verenpainetautiin. Geomagneettiset myrskyt korreloivat positiivisesti kouristuskohtauksiin, tarkkaavaisuuden sekä muistin heikkenemiseen ja lento-onnettomuuksiin. Todella matala geomagneettinen aktiviteetti näytti aiheuttavan yksityiskohtaisempia unia, nousun rikosluvuissa, enemmän tapaturmia sekä huomattavasti enemmän sisäänkirjautumisia psykiatriseen hoitoon. Molemmat geomagneettiset ääritapaukset korreloivat migreenien, aineenvaihdunnan sekä mielenheittelyiden kanssa. Samaan ryhmään kuuluvat myös näköhäiriöt, alentunut melatoniinituotanto sekä hitaammat reaktiot. Yleisesti korkea aktiviteetti korreloi suurempien kuolinlukujen sekä syntyvyyden laskun kanssa. Yksityiskohtaisia vaikutuksia on todella paljon enemmän, mutta en ajatellut puhua niistä kaikista tässä jaksossa. Sen sijaan aion jättää teille laajan tutkimusviitelistan videon kuvauskenttään, joten aiheesta kiinnostuneilla riittää läpiluettavaa. Lyhyesti vielä oma näkemykseni asiasta. Biologinen elämä maapallolla on rakentunut elämään magneettikentän sisällä. Tämä magneettikenttä vaihtelee globaalisti, mutta ennen kaikkea paikallisesti, kun geomagneettisen myrskyn virta indusoituu järjestelmään. Se aiheuttaa luontaisten taajuuksien eli Schumann-resonanssien reverberaation globaalissa kentässä maan tasolla. Toinen ääripäistä eli geomagneettisen aktiviteetin tyvenessä järjestelmäämme saapuva kosminen säteily lisääntyy ja tämä säteily ionisoi kaiken, mihin se osuu. Nämä avaruussään ääripäät aiheuttavat elämän kannalta suhteita, jotka huojuttavat tasapainoa. Sanoisin itse, että on täysin selvää, että Schumann-resonanssin reverberaatiot vaikuttavat meidän aivotoimintaamme, toimimmehan kuitenkin samoilla taajuuksilla resonanssin kanssa. Ja näin ollen se informaatio, missä elämme, elää olosuhteiden mukana. Se aiheuttaa varautumista, paniikkia, stressiä, uupumusta, kaikkea mikä poikkeaa normaalista. Ja tämän yllättävän, voimakkaan muutoksen aikana myös kehomme reagoi ikään kuin sairastuen äkillisesti. Vaikka tässä jaksossa käytiin läpi vain sairauksia, koska tutkimukset keskittyvät niihin, oletetusti haittoja on helpompi tutkia, niin ei parane unohtaa, että nämä poikkeavat olosuhteet luovat myös kehitystä. Ne avaavat portteja tietoon, mitkä tasapainon aikana ovat suljettuina. Geomagneettinen aktiviteetti on todella suuressa roolissa niin fyysisessä evolutiivisessa kehityksessä kuin kulttuurillisessakin kehityksessä. Muun muassa enneunet, näyt, innovaatiot, telepatia, kaiken tapainen uudistava ja mullistava tieto on saavutettavissa universumin saapuvasta koodista, kun seisomme sen edessä alasti. Muistakaa vilkaista tutkimuksia. Kiitos seurasta. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.